Vallilan teollisuusalueen Uumenissa sijaitsevan Baitsin maine on kiirinyt kauas, eikä ihme. Täällä burgerit tehdään pieteetillä ilman turhaa kikkailua. Kaikki tehdään maustekurkkuja myöten itse, vain juusto tulee tuontitavarana cheddarin synnyisijoilta Somersetistä. Perusmallin burgeriin on haettu mallia jenkeistä ja resepti on hiottu huippuunsa. Omalla reseptillä leivotun sämpylän väliin tarvitaan vain mehukas pihvi, aitoa cheddaria, maustekurkkua, itse tehty majoneesi ja se on siinä.